Oppitunti 1. Ajan kuluminen. Tuntuu kamalan pitkältä elinajalta, eikö totta? Todellakin. Kokonainen vuosisata on melkoinen aika. Kuvittele, että elät läpi niin monia muutoksia ja tapahtumia. Olisi kiehtovaa nähdä yhteiskunnan kehitys omin silmin. Ehdottomasti. Ajattele kaikkea sitä teknologiaa, joka on syntynyt. Hevosista autoihin ja nyt sähköajoneuvoihin. Kyllä. Entä viestintä? Siirryimme kirjeistä pikaviesteihin. Se on merkittävää. Miten mielestäsi ihmisten näkökulmat ovat muuttuneet? Heidän on täytynyt nähdä maailman muuttuvan huomattavasti vuosikymmenten aikana. He ovat todellakin saattaneet kokea sekä iloa että vastoinkäymisiä. Historia opettaa meille sitkeyttä, eikö niin? Aivan totta. Jokainen sukupolvi kohtaa omat ainutlaatuiset haasteensa. Ja silti ihmiskunta jatkaa sopeutumistaan ja menestymistään. Se on arvostettava asia. Aika todella muovaa meitä. Jos saisit elää millä tahansa vuosisadalla, minkä valitsisit? Taisin valita 1920-luvun musiikin ja muodin takia. Erinomainen valinta. Jazzmusiikki olisi jännittävää kokea livenä. Entä sinä? Mikä ajanjakso kiehtoo sinua eniten? Saattaisin valita renessanssin. Taide ja innovaatio olivat upeita. Voitko kuvitella tapaavasi taiteilijoita, kuten Leonardo da Vinci? Se olisi uskomatonta. Menneisyyden arvostamista. Oppitunti 2. Menestystä varten organisoituminen. Mielestäni meidän pitäisi aloittaa tyhjentämällä huoneesta kaikki tarpeeton tavara. Kyllä, tuo on loistava idea. Se helpottaa järjestämistä paljon. Juuri niin. Voimme keskittyä siihen, mitä tapahtumassa todella tarvitsemme. Käydään tämä nurkka ensin läpi. Se näyttää olevan kaikista sotkuisin. Samaa mieltä. Näen täällä tuoleja, joita ei edes tarvita. Autan sinua siirtämään ne. Voimme luoda lisää tilaa. Kiitos. Kun olemme selvittäneet ne, voimme järjestää laitteet tehokkaasti. Kyllä. Onko teillä suunnitelmaa siitä, miten haluamme järjestää asiat? Ajattelin, että voisimme järjestää tuolit riveihin paremman näkyvyyden takaamiseksi. Kuulostaa täydelliseltä. Selkeä asettelu pitää kaikki kiinnostuneina. Juuri niin. Se auttaa myös tapahtuman sujuvuudessa. Olen huomannut, että hyvin järjestetyt tilat edistävät energian saantia. Totta. Se osoittaa kunnioitusta osallistujien aikaa ja huomiota kohtaan. Lisäksi se antaa kokonaisuudessaan ammattimaisemman vaikutelman. Ja kukapa ei arvostaisi siistiä ympäristöä. Ei kukaan, uskon. Pidetään yllä tätä organisoitumishenkeä. Kyllä. On tyydyttävää nähdä kaiken olevan paikoillaan. Olen samaa mieltä. Mitä jos pitäisimme pienen tauon, kun olemme lopettaneet? Tauko kuulostaa erinomaiselta. Ehkä pienten välipalojen kera. Nyt puhut minun kieltäni. Nopeammin sitten. Tehokasta järjestelyä ja ihastuttavia palkintoja sen jälkeen.
Oppitunti 3. Matkaan valmistautuminen. Olen purkanut vaatteeni ja hygieniatuotteeni. Muistitko ottaa huonevarauksen mukaan? Kyllä, varmistin, että tulostin sen ennen lähtöä. Täydellistä. On aina hyvä pitää kopio käsillä. Olen samaa mieltä. Viime kerralla unohdin sen, ja se oli aika stressaavaa. Kuulostaa siltä, että tästä on opittu. On mukavaa olla järjestelmällinen tällä kertaa. Ehdottomasti. Oletko tarkistanut, että kaikki vaatteesi ovat kunnossa? Pakkasin tavarat eri tilanteita varten, ei koskaan tiedä, mitä tapahtuu. Fiksua ajattelua. Toivottavasti yhdistit jotain virallista varmuuden vuoksi. Niinpä. Hieno paita ja housut riittävät varmasti. Erinomaista. Entä hygieniatuotteesi? Pakkasin hammasharjan, hammastahnan ja kaikki muut välttämättömät tavarat. Hyvä. En voi kuvitellakaan unohtavani hammasharjaani. Se olisi katastrofi. Niin todellakin. Matka ilman suuhygieniaa on yksinkertaisesti väärin. Juuri niin. Toin myös kasvojenpesuainetta ja kosteusvoidetta. Ihon pitäminen raikkaana on tärkeää, etenkin matkoilla. Kyllä. Kaiken matkustamisen myötä ihoni kuivuu helposti. Siksi meidänkin on pysyttävä nesteytettyynä. Ehdottomasti. Vesi on paras ystävämme tällä matkalla. Kohti hyvin valmisteltua seikkailua. Oppitunti 4. Vanhemmuus ja media. On mielenkiintoista, miten media vaikuttaa lasten käsityksiin tosielämässä. Todellakin. Monet väittävät, että vanhemmat pystyvät estämään lapsiaan katsomasta sopimatonta sisältöä. Heillä on ehdottomasti merkittävä rooli lastensa ruokavalion ohjaamisessa. Mitä strategioita mielestäsi vanhemmat voisivat käyttää? Selkeiden katseluohjeiden asettaminen voi auttaa. Avoimet keskustelut sisällöstä ovat olennaisia. Olen samaa mieltä. Lasten kannustaminen kysymysten esittämiseen voi edistää kriittistä ajattelua. Juuri niin. Pelkkä ei-sana ei usein riitä. On tärkeää, että lapset ymmärtävät rajoitusten syyt. Tuo lähestymistapa edistää luottamusta ja läpinäkyvyyttä vanhempien ja lasten välillä. Lisäksi se opettaa lapsia tekemään tietoon perustuvia päätöksiä heidän kasvaessaan. Ehdottomasti. Medialukutaito on ratkaisevan tärkeä taito nykypäivän digitaalisella aikakaudella. Oletko nähnyt tehokkaita vanhemmuusohjelmia, jotka käsittelevät tätä ongelmaa? Kyllä. Jotkut ohjelmat tarjoavat työpajoja, jotka antavat vanhemmille työkaluja median hallintaan. Nuo työpajat voivat olla todella hyödyllisiä. Keskinäinen oppiminen johtaa usein parempiin tuloksiin. Eikä pidä unohtaa esimerkin näyttämistä. Aivan. Jos vanhemmat näyttävät esimerkkiä terveellisistä mediatottumuksista, lapset todennäköisesti seuraavat. Aiotko käyttää mitään erityisiä strategioita tulevassa vanhemmuudessasi? Haluan ehdottomasti luoda perheelle mediasuunnitelman, jossa tasapainotan ruutuaikaa ulkoiluaktiviteettien kanssa. Loistava idea. Kasvatetaan vastuullisia median kuluttajia. Oppitunti 5. Matkavalmistelut. Täydellistä.
Muistitko eväitä lennolle? Kyllä, toin mukanani granolapatukoita ja tuoretta hedelmää. Erinomainen valinta. Granolapatukat ovat aina hyvä matkanaula. Ajattelin niin. Ne on helppo pakata eivätkä ne ole liian sotkuisia. Ehdottomasti. Olemmeko valmiita välipalahyökkäykseen lennon aikana? Ehdottomasti. Pieni määrä polttoainetta pitää meidät energisinä. Toivottavasti lennon aikana tarjottavat välipalatkin ovat kunnollisia. Yleensä ne eivät ole, mutta meidän on oltava valmiita siltä varalta. Parempi vain. En haluaisi luottaa pelkästään noihin pieniin pretseleihin. Kyllä. Nuo pretselit eivät koskaan tyydytä, jos on nälkä. Älkäämmekä unohtako pahamaineisia lentoyhtiöiden maapähkinöitä. Ne tuntuvat aina kiusoittelulta eivät koskaan tarpeeksi täyttämään vatsaa. Juuri niin. Granolapatukoiden kanssa olemme valmiita. Onko muita matkalla tarvittavia asioita, joita ei kannata unohtaa? No, minulla on kuulokkeet valmiina hyvää musiikkia varten. Hienoa. Musiikki tekee matkasta aina nautinnollisemman. Olen samaa mieltä. Oletko ladannut uusia podcasteja lennolle? Kyllä. Löysin kiehtovan sarjan maailman kulttuureista. Kuulostaa täydelliseltä. Oppiminen liikkeellä ollessa on parasta. Samaa mieltä. Lisäksi se auttaa ajan kuluttamisessa pitkillä lennoilla. Todellakin. Kohti mukavaa matkaa kaikkien eväidemme kanssa. Oppitunti 6. Tutkimisen ilo. Tämä kaupunki on mahtava. Siellä on niin paljon nähtävää. Olen samaa mieltä. Arkkitehtuuri on kiehtovaa. Ehdottomasti. Ottakaamme kaikki irti nähtävyysseikkailuistamme. Kyllä. Mitkä ovat ensimmäiset paikat, joissa meidän pitäisi käydä? Ehdotan aloittamista historiallisesta linnasta. Kuulin, että näkymät ovat henkeä salpaavat. Kuulostaa täydelliseltä. Odotan innolla, että pääsen tutkimaan aluetta. Linnan jälkeen voisimme vierailla paikallisessa taidegalleriassa. Hieno idea. Rakastan uusien taiteilijoiden ja heidän töidensä löytämistä. Ja sen jälkeen voimme syödä lounaan läheisessä kahvilassa. Täydellistä. Mikään ei vedä vertoja hyvän ruoan nauttimiselle pitkän kävelyn jälkeen. Juuri niin. Odotan aina innolla, että pääsen kokeilemaan paikallisia ruokia. Ruuista puheen ollen, onko sinulla suosikkiruokaa, jonka toivot löytäväsi? Olen utelias kokeilemaan täällä olevia kuuluisia leivonnaisia. Nuo ovat pakko saada. Toivottavasti ne ovat yhtä herkullisia kuin kaikki sanovat. Seikkailujemme jälkeen tapaamme puistossa tauolle. Kuulostaa ihanalta. Rentouttava paikka kiireisen päivän jälkeen. Näen jo mielessäni meidät istumassa nurmikolla ja nauttimassa maisemista. Ja muistelimme kaikkia niitä upeita maisemia, joita olemme nähneet. Kohti päivää täynnä tutkimusmatkailua ja ihastuttavia yllätyksiä. Oppitunti 7. Kulinaarisia seikkailuja. Olen miettinyt kokeilevani tuota uutta reseptiä, jota ehdotit. Aion ehdottomasti kokeilla sitä pian. Odotan innolla,
Miten se osoittautuu? Pidän sinut ajan tasalla. Entä sinä? Aiotko sinäkin kokeilla? Ehdottomasti. Tarvitsisin kulinaarista inspiraatiota. Kerro, jos tarvitset vinkkejä matkan varrella. Arvostan sitä. Mikä on ruoanlaitossa suosikkisi? Rakastan siihen liittyvää luovuutta. Se tuntuu taidemuodolta. Niin todellakin. Lisäksi herkullisen annoksen tuoma tyydytys on lyömätön. Juuri niin. Mistä pidät eniten ruoanlaitossa? Tuoksu. On aina niin lohdullista, kun keittiö täyttyy tuoksusta. Kyllä. Se saa kaikki innokkaasti maistamaan luomustasi. Onko sinulla jotain erityisiä salaisia ainesosia, joita tykkäät käyttää? Lisään aina keittoihini ripauksen muskottipähkinää. Se yllättää kaikki. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Minun täytyy kokeilla sitä ensi kerralla. Tulet rakastamaan sitä. Ruoanlaitossa on kyse kokeilemisesta. Kokeiluista puheen ollen, olisitko kiinnostunut järjestämään kokkausillan? Todella loistava idea. Voisimme kutsua ystäviä ja pitää hauskaa yhdessä. Kyllä. Pieni ystävällinen kilpailu voisi herättää jännitystä. Ja runsaasti maistelmamahdollisuuksia. Kohti seuraavaa yhteistä kulinaarista seikkailuamme. Oppitunti 8. Täsmällisyyden tärkeys. Mielestäni on parasta saapua paikalle ajoissa tai hieman aikaisemmin, jotta paperityöt ovat kunnossa. Ehdottomasti. Täsmällisyys luo oikeanlaisen tunnelman kokoukselle. Se osoittaa myös kunnioitusta kaikkien aikaa kohtaan. Juuri niin. Lisäksi saapuminen ajoissa antaa aikaa valmistautua. Kyllä. Muutama hetki ajatusten keräämiseen voi tehdä suuren eron. Oletko koskaan saapunut myöhässä ja tuntenut painetta? Valitettavasti kyllä. Se voi olla uskomattoman stressaavaa. Tiedän tunteen. Kävelet sisään ja kaikki ovat jo mukana. Ja sitten sinun on kurottava umpeen perässä yrittäessäsi näyttää rauhalliselta. Se on hieno tasapainottelun teko. Mieluummin välttelen tuota tilannetta kokonaan. Niin minäkin. Mihin aikaan aiot lähteä kokoukseen tänään? Aion lähteä ainakin 30 minuuttia aikaisemmin. Kuulostaa viisaalta. Aion pyrkiä samaan. Hienoa. Voimme käydä muistiinpanojamme yhdessä läpi ennen kuin se alkaa. Kuulostaa hyödylliseltä. Tiimityöskentely lisää aina itseluottamusta. Lisäksi voimme ottaa pikaiset kahvit matkalla. Erinomainen idea. Kofeiiniannosta saa aina nauttia. Nopeaa ja sujuvaa kokousta odotellessa. Kippis sille. Tehdäänpä hieno vaikutus. Oppitunti 9. Yhteistyössä menestyminen. Uskon, että tästä uudesta projekti-ideasta voisi olla meille paljon hyötyä. Juuri niin. Vaikuttaa siltä, että tilanne on molemmille osapuolille win-win. Olen samaa mieltä. Yhteistyö voisi johtaa suurempaan näkyvyyteen. Kyllä. Voimme tavoittaa laajemman yleisön, jos yhdistämme voimamme.
Juuri se on tavoite. Aion selvittää sen toteuttamista välittömästi. Mahtavaa. Mitä askelia aiot ottaa ensimmäisinä? Laadin ehdotuksen, jossa hahmottelen ajatuksemme selkeästi. Hyvin jäsennelty ehdotus auttaa meitä varmasti viestimään visiostamme. Seuraavaksi haluaisin kerätä palautetta luotettavilta kollegoilta. Hyvä idea. Ne saattavat tarjota näkemyksiä, joita emme ole ottaneet huomioon. Juuri niin. Erilaiset näkökulmat voivat vain vahvistaa lähestymistapaamme. Odotan innolla, miten tämä kehittyy. Minä myös. Se tuntuu jo lupaavalta. Uskotko, että potentiaaliset kumppanimme suhtautuvat myönteisesti? Uskon, että he tekevät niin. Ideamme sopivat hyvin yhteen heidän missionsa kanssa. Se on rohkaisevaa. Valmistaudutaan onnistuneeseen esitykseen. Kyllä. Varaan tapaamisen ja pidän teidät ajan tasalla. Hienoa. Arvostan aloitteellisuuttasi ja innostustasi. Kiitos. Yhdessä voimme saavuttaa suuria asioita. Näillä mennään ja kohti yhteistä matkaamme. Tsemppiä uusien alkujen ja mahdollisuuksien rakentamiseen. Oppitunti 10. Seikkailuun valmistautuminen. Odotan innolla reppureissaustamme. Kauniit maisemat kutsuvat. Olen samaa mieltä. Luonnolla on kyky virkistää mieltä. Ja se on niin edullinen. Reppureissaaminen tarjoaa todella hyvää vastinetta rahalle. Kyllä. Rakastan sitä, miten voimme tutkia niin monia paikkoja tyhjentämättä lompakkoamme. Siitä puheen ollen, entäpä välttämättömien tavaroiden pakkaaminen? Oletko tehnyt listan? Olen. Varmistan, että otan mukaan kevyitä vaatteita ja kestävät kengät. Erinomaista. Hyvät jalkineet ovat ratkaisevan tärkeitä mukavuuden kannalta poluilla. Ehdottomasti. Aion myös pakata makuupussin leirintämatkaa varten. Hyvä ajatus. Lämmin makuupussi voi tehdä kaiken eron yöllä. En myöskään saisi unohtaa puhelimen kannettavaa laturia. Kyllä. Yhteydessä pysyminen on tärkeää, erityisesti navigoinnin kannalta. Entä ruoka? Harkitsetko välipaloja vaellukselle? Ehdottomasti. Pakkaan mukaan evässekoitusta ja proteiinipatukoita. Täydellistä. Nuo naposteltavat eivät ole vain polttoainetta, vaan myös herkullisia. Juuri niin. Onko sinulla mitään erityisiä reseptejä leirintäruokiin? Niinpä. Aion tehdä foliopussiruokia nuotion äärellä. Kuulostaa ihanalta. Rakastan aterioita, jotka vaativat vain vähän siivoamista. Minä myös. Pidetään se yksinkertaisena ja nautinnollisena. Kohti unohtumatonta retkeilykokemusta, joka on täynnä kauniita näkymiä. Oppitunti 11. Vallan luonne. On kiehtovaa tietää, miten Englannilla ei ollut ennen absoluuttista valtaa. Todellakin. Monarkia oli voimakas, mutta sillä oli monia rajoituksia. Juuri niin. Kuningas oli maan vaikutusvaltaisin mies, mutta hän ei voinut täysin pakottaa tahtoaan läpi. Tarkastusmekanismit olivat käytössä,
erityisesti parlamentin taholta. Kyllä. Parlamentaarisen demokratian kehitys muutti kaiken. On mielenkiintoista, miten valta on vuosisatojen aikana vaihtunut. Ehdottomasti. Monarkkien täytyy neuvotella aatelisten ja muiden vaikutusvaltaisten henkilöiden kanssa. Voitko kuvitella jännitteitä oikeudessa noina aikoina? Voin vain kuvitella. Politiikan on täytynyt olla uskomattoman monimutkaista. Aivan totta. Kyse ei ollut vain hallitsemisesta, vaan suhteiden ylläpitämisestä. Ja joskus nuo suhteet voivat muuttua vihamielisiksi. Todellakin. Kuninkaan täytyi olla sekä strategi että johtaja. Mitä mielestäsi tästä historiallisesta kontekstista voi oppia? Uskon, että se opettaa meille yhteistyön tärkeyden hallinnossa. Ehdottomasti. Vallan tulisi olla tasapainossa väärinkäytösten estämiseksi. Juuri niin. Historia osoittaa meille, että ehdoton valta voi johtaa tyranniaan. Tässä on ymmärrystä hallinnosta ja sen kehityksestä historian kautta. Oppitunti 12. Auton omistamisen kustannukset. Sain hiljattain tietää, että joidenkin luksusautojen ostaminen maksaa lähes $20,000. Se on melkoinen summa. Se saa miettimään kahdesti ennen ostamista. Tosiaankin. Ja sitten on vielä käyttökustannukset. Kyllä. Mitä tyypillisiä auton omistamiseen liittyviä kuluja on? Luin, että sen toiminta voi maksaa noin $4,000 vuodessa. Vain huoltoa, polttoainetta ja vakuutusta varten, oletan. Juuri niin. Se kertyy nopeammin kuin voisi odottaa. Siksi jotkut ihmiset suosivat julkista liikennettä tai polkupyörää. Totta. Autot ovat myös merkittävä sitoumus. Puhumattakaan autoilun ympäristövaikutuksista. Kyllä. Se on aihe, joka nousee usein esiin kestävän kehityksen keskusteluissa. Luuletko, että ihmiset ovat tulossa tietoisemmiksi näistä kustannuksista? Uskon niin. Monet tuntuvat tutkivan sähkö- tai hybridivaihtoehtoja. Sähköautot voivat olla aluksi melko kalliita, mutta ne säästävät polttoainetta. Juuri niin. Lisäksi niillä on usein alhaisemmat ylläpitokustannukset. Se on sekä lompakon että planeetan kannalta win-win-tilanne. Todellakin. Oletko koskaan harkinnut sähköautoon vaihtamista? Olen. Teknologia on mielestäni kiehtovaa, mutta toimintasäde huolestuttaa minua. Se on yleinen huolenaihe. Latausinfrastruktuuria kuitenkin parannetaan. Totta. Nyt tuntuu olevan hyvä aika harkita vaihtoehtoja. Tässä on tietoon perustuvien valintojen ja liikenteen tulevaisuuden puolesta. Oppitunti 13. Pakkaaminen seikkailuja varten. Entä henkilökohtaiset tavarat, kuten vaatteet? Oletko pakannut kaiken tarvitsemasi? Ei henkilökohtaisia tavaroita. Minun ei tarvitse ottaa mukaani ylimääräisiä vaatteita tällä kertaa. Oikeasti. Oletko varma, että pärjäät ilman heitä? Kyllä. Mieluummin matkustan kevyesti. Se helpottaa asioita. Se on loistava strategia. Pakkaan usein liikaa tavaraa ja kadun sitä myöhemmin.
Juuri niin. Kuinka monta kenkäparia toit? Vain 2. Toinen rentoon ulkoiluun ja toinen patikointiin. Fiksu valinta. Monipuolisuus on avainasemassa, mutta painollakin on merkitystä. Olen samaa mieltä. Voin kuvitella, että vaelluskengät voivat viedä paljon tilaa. Kyllä ne voivat. Mutta ne ovat välttämättömiä seikkailuillemme. Entä vaatteet? Otatteko mukaan vain välttämättömät tavarat? Kyllä. Muutama asukokonaisuus eri tilaisuuksiin riittää. Minun pitäisi seurata esimerkkiäsi. Liian suuren tavaran kantaminen on aina hankalaa. Lisäksi se antaa meille enemmän tilaa matkamuistoille. Tuo on loistava pointti. En voi koskaan vastustaa hyvää matkamuistoa. En minäkään. Meidän täytyy jättää tilaa laukkuihimme. Kevyen matkustamisen ja ihanien muistojen luomisen iloa. Oppitunti 14. Valintojen matka. Teit sitä, mihin uskoit, ja joskus se on oikein, joskus väärin. Kyllä, jokainen tekemämme valinta muokkaa matkaamme, eikö niin? Ehdottomasti. Se on kaikki osa oppimista ja kasvamista. Pohdin usein päätöksiäni. Toivon vain, että olisin tiennyt joitakin asioita aiemmin. Se on yleinen tunne. Jälkiviisaus antaa meille selkeyttä. Todellakin. Jospa meillä olisi kristallipallo nähdäksemme tulokset. Se tekisi elämästä paljon yksinkertaisempaa. Mutta missä sitten olisi seikkailu? Totta. Juuri epävarmuudet tekevät elämästä mielenkiintoisen ja arvaamattoman. Ja nuo epävarmuudet usein johtavat meidät odottamattomiin tilaisuuksiin. Juuri niin. Jotkut parhaista kokemuksistani syntyivät päätöksistä, joita epäröin tehdä. Ymmärrän kyllä. Mukavuusalueelta poistuminen voi olla palkitsevaa. Kyllä. Vaikka se johtaisikin virheisiin, ne opettavat arvokkaita asioita. Ja jokainen oppitunti auttaa meitä navigoimaan tulevaisuuden haasteissa viisaammin. Muistatko tilanteen, jossa jouduit tekemään vaikean valinnan? Kyllä, teen. Minun piti kerran valita 2 työtarjouksen välillä. Kuulostaa vaikealta. Miten päätit? Menin vaistoni mukaan. Lopulta se osoittautui oikeaksi valinnaksi. Se on rohkaisevaa. Itseensä luottaminen voi johtaa hyviin tuloksiin. Juuri niin. Tässä on kyse itseemme ja valintoihimme uskomisesta. Oppitunti 15. Aterian valmistelu. Helposti pilaantuvat tuotteet on hyvä valmistella etukäteen. Ehdottomasti. Se on fiksu veto viime hetken kiireen välttämiseksi. Juuri niin. Pilkon varmasti vihannekset tänään. Se säästää meiltä aikaa huomenna. Pidätkö ruoanlaitosta tuoreilla raaka-aineilla? Rakastan sitä. Tuoreet raaka-aineet parantavat aina ruokien makua. Olen samaa mieltä. Mitä vihanneksia aiomme käyttää? Ajattelin paprikoita, kesäkurpitsoja ja kirsikkatomaatteja. Mahtavaa. Ne täidentävät pastaa upeasti.
Eikä pidä unohtaa yrttejä. Tuore basilika ja persilja ovat välttämättömiä. Kyllä. Tuoreet yrtit voivat nostaa minkä tahansa aterian seuraavalle tasolle. Tuoreista tuotteista puheen ollen, kuinka pian meidän pitäisi ostaa ainekset? Suosittelen ostamaan ne jo edellisenä päivänä tuoreuden varmistamiseksi. Hyvä idea. Lisään tuon ostoslistalleni. Mitä muita valmisteluja meidän tulisi harkita? Meidän pitäisi myös kattaa pöytä ajoissa. Se luo tervetulleen tunnelman. Totta. Kauniisti katettu pöytä lisää illallisen tunnelmaa. Alan jo innoissani näistä illanistujaisista. Minä myös. Luvassa on ihana ilta hyvän ruuan ja mahtavan seuran parissa. Kohti onnistunutta illallisen valmistelua. Oppitunti 16, lenkkarit ja mukavuus. Ostin hiljattain todella mukavat lenkkarit jokapäiväiseen käyttöön. Ai, oikeastiko? Minkä merkin valitsit? Valitsin suositun merkin, joka tunnetaan pehmustetuista pohjistaan. Ne ovat aina hyvä valinta. Onko niissä jotain ainutlaatuisia ominaisuuksia? Kyllä, niissä on hengittävää verkkomateriaalia, mikä on loistavaa lämpimiin päiviin. Kuulostaa ihanteelliselta. Miten ne vertautuvat aiempiin kenkiisi? Viimeiset kenkäni tuntuivat näihin verrattuna siltä kuin kävelisit tiilien päällä. Kävely tiilillä. Kuulostaa aika kivuliaalta. Se oli kuin treeni epämukavuudessa. En kaipaa noita kenkiä ollenkaan. Voin vain kuvitella. Mukavuus on välttämätöntä, etenkin päivittäisissä toiminnoissa. Ehdottomasti. Käytin niitä jopa pitkällä kävelyllä viime viikonloppuna. Pysyivätkö ne hyvin paikallaan kävelyn aikana? Niin ne tekivätkin. Jalkani tuntuivat mahtavilta, mikä on miellyttävä muutos. Näytit varmaan myös tosi tyylikkäältä. Yritin olla tyylikäs, mutta mukavuus oli minulle etusijalla. Joskus tyyli ja mukavuus voivat kulkea käsi kädessä. Todellakin. Luulenpa löytäneeni täydellisen tasapainon tällä kertaa. Aiotko hankkia muita värejä? Ehdottomasti. Harkitsen vaihtelun vuoksi eloisaa punaista paria. Se olisi rohkeaa. Täydellinen tapa erottua joukosta. Olen samaa mieltä. Jokainen lenkkarikokoelma ansaitsee ripauksen väriä. Inspiroit muita asettamaan mukavuuden tyylin etusijalle. Se on tavoite. Jokaisen tulisi voida hyvin jaloillaan. Oppitunti 17. Hörkullisten herkkujen löytäminen. Oletko koskaan maistanut mitään paikallisilta maanviljelijöiden markkinoilta? Uskon, että ehkä olen, mutta kuulen mielelläni suosituksianne. Tuoreet hedelmät ovat uskomattomia. Mansikat täällä ovat makeampia kuin mitkään, mitä olen koskaan maistanut. Kuulostaa ihastuttavalta. Mitä muuta heillä on tarjota? Heillä on artesaanijuustoja, jotka sopivat täydellisesti mansikoiden kanssa. Se on kuin taivaassa tehty yhdistelmä. Kuinka mielenkiintoista. Pidän juustoista. Mikä on suosikkisi? Pidän erityisesti vuohenjuustosta. Sen kirpeä maku on yksinkertaisesti jumalainen.
Minun täytyy maistaa sitä seuraavalla käynnilläni. Onko sinulla jotain muuta suosituksia? Ehdottomasti. Täällä myytävä hunaja on paikallisten mehiläisten tuottamaa. Se on kuin nestemäistä kultaa. Paikallisten mehiläisten hunajaa. Se on ainutlaatuinen herkku. Miten ehdotat minun käyttävän sitä? Sinun kannattaa valuttaa sitä lämpimän leivän päälle. Yhdistelmä on hämmästyttävä. Näen sen jo mielessäni. Onko olemassa jotain paikallista erikoisjälkiruokaa, jota kannattaisi kokeilla? Kyllä. Tarjolla on kauden hedelmistä tehty piirakka. Se myydään usein loppuun jo keskipäivään mennessä. Kuulostaa vastustamat omalta. Haluaisin kovasti kokeilla. Miten varmistat, että saat sellaisen? Tule ajoissa. Luota minuun, se on vaivan arvoista. Muistan varmasti tuon vinkin. Onko sinulla suunnitelmia seuraavaa kulinaarista löytöämme varten? Ajattelin, että seuraavaksi voisimme tutustua suolaisiin ruokiin. Suolainen kuulostaa erinomaiselta. Mitä heillä on tarjota siinä kategoriassa? On olemassa käsin tehtyjä makkaroita, jotka ovat täynnä makua. Et voi olla huomaamatta niitä. Makkarat. Nyt olen todella utelias. Mikä sopii niiden kanssa hyvin? Sinun täytyy kokeilla niitä sinapin kanssa. Se parantaa makua ihanasti. Rakastan sinappia. Tästä matkasta on tulossa ihastuttava kulinaarinen seikkailu. Todellakin. Jokainen käynti paljastaa uusia yllätyksiä. Oletko valmis aloittamaan uuden maistelukokemuksen? Oppitunti 18. Kirjanmerkkien lisäämisen taito. Oletko koskaan miettinyt, mitä tekisit kaikilla niillä ylimääräisillä tarroilla? Niin on. Löydän tarroja kaikkialta. Mikset tekisi niistä kirjanmerkkejä? Se on hauska ja luova ratkaisu. Kuulostaa ihastuttavalta. Miten tuollaisen idean kanssa pitäisi aloittaa? Kerää ensin materiaalit. Tarvitset kartonkia ja suosikkitarrojasi. Ymmärrän. Entäpä kartongin leikkaaminen? Onko sille jokin tietty koko? Yleensä leikkaan omani noin 2 tuuman levyisiksi ja 6 tuuman korkeiksi suorakulmioiksi. Tuo on täydellisen kokoinen. Ja miten tarrat liimataan? Irrota ne vain ja aseta ne kartongille. Se on helpompaa kuin luuletkaan. Suosittelisitko kirjanmerkkeihin jotain tiettyä teemaa? Ehdottomasti. Teemat, kuten luonto, lainaukset tai jopa lemmikit, voivat tehdä niistä mielenkiintoisempia. Mitä jos minulla on liikaa tarroja? Voinko yhdistää useita teemoja? Totta kai. Yhdistelmä voi luoda ainutlaatuisen ja leikkisän ilmeen. Tuo on loistava idea. Mitä teet kirjanmerkkien koristelun jälkeen? Koristelemisen jälkeen laminoin ne kestävämmiksi. Loistavaa. Se estää myös tarrojen irtoamisen, eikö niin? Juuri niin. Se on hauska projekti, jonka tuloksena syntyy kauniita kirjanmerkkejä. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan tehdä itsekin. Kerrodan, miten onnistuivat. Haluaisin kovasti nähdä luomuksesi. Teen niin. Ehkä voimme vaihtaa kirjanmerkkejä sen jälkeen. Kuulostaa erinomaiselta suunnitelmalta. Siitä tulee hauska vaihto.
Olen jo innoissani. Kirjanmerkkien koristelusta tulee uusi harrastukseni. Uskon, että tulet nauttimaan joka hetkestä.